Ja morjesta pitkästä aikaa ja raaputellaan tällainen perinteinen arpa pitkästä aikaa. Eli kesäinen lomakampanjan helmikuun talvipakkasilla. Tämä on lajunut tällä hyllyssä ties miten pitkä. Viimeinen myyntipäivä on tämän vuoden lopussa ja vuosi aikaa sitten vielä lunastaa voitto. Ja päävoittohan tässä ei ole kovin kummanen. Ja 2500 kappaletta voittoja ja arpoja on painettu 500 000, eli peräti joka toinen arpa voittaa. No, se selittää sen, miksi on näin huono päävoitto. Kovin on heinäkuiset meiningit tässä. Raaputusvälineenä on tällainen tämä vanha tuttu avaimen perä. Tällä on hyvä raaputtaa. Ja aloitetaan vaikka tältä väärästä päästä. Koivu. Kymppiä tarjoa. Katsotaan. Notski. Pienien voittojen päästä on. Vene. Toinen. Kaksikymppiä yhden päässä, no olisikin jo ihan uskomattoman hyvin, jos se tuli. Vielä tonnilla tiisaa. Ei oikein lähde tuo. Ehkä hieman arvelisin, että noita tulee 7 kappaletta noita veneitä. Tuo ei raaputu juuri ollenkaan myöskään. No, onpas tää nyt hankala. No. Eli yksi vene on vielä tulossa. Kone. Pallolla tiisaa myöskin, niitäkin tulee ehkä vielä yksi. Tämä oli aivan turha. Rinki. Missä se on? Ja tämä. Niitä tuskin on kahta, kun se olisi paljastunut jo sen neljännen päivän kohdalla sitten tuo 5 euron voitto. Sieltä tuli se yksi vene. Ja jotenkin, jos osaan yhtä arvata, niin tällä on pallo. Oli onkin. Kas tuli omat pois, no tääpäs oli. Ja itse asiassa täällä ihan oikeinpäinhän tää nyt tulikin raaputettua, kun tarkemmin miettii, niin tuoltahan se pitääkin aloittaa, eikä suinkaan tuosta, että joka tapauksessa omat pois, niin täytyy olla siihen tyytyväinen.
Moro.